No niin, tämmöisenä pakkaspäivänä on hyvä olla sisähommissa ja tarkoitus laittaa tähän sakoon pikatinnikisko. Eli sakon lohenpyrstöön innomontilta löytyy ja myös rusanilta löytyy. Eli tämän näköinen kiskon pala, mikä tulee pikatinnikiskoon, kuuluu myös tää. Tietenkin tämä etupala tänne ja takakiskoon. Ja tässä on tarkoitus, että tämä kiinnitetään näihin sopiviin hohloihin. Näin. Vanhoissa sakoissa tulee nyt sitten ongelma. Tämä ei mene tarpeeksi pitkälle. Siitä johtuen meidän täytyy avartaa niitä kynsiä, jotta se menee tuohon asti. Jos ei mene sinne asti, niin tuo reikä, mikä on tuossa, niin se ei tule oikealle kohtaan. Ja Pulsari Suomikaupasta löytyy myös sitten Rusanin kisko. Eli tässä näette nyt eron siinä. Tämä on Rusanin valmistama. Täällä on portaattomasti liukuva tuo kisko. Eli nyt näissä vanhoissa akoissa lohenpyrstö, se on eri kokoinen. Se on pikkusen eri kokoinen kuin noissa 85. Ilmeisesti 75. Ja silloin näitä paloja ei saada myöskään rusanissa eikä innomontissa menemään tuohon tasolle. Silloin tapahtuu niin, että tämä pala jää tänne keikkumaan. Mutta näin. Tämä on nyt rusanin pala. Tämä on innomontin uusi käsittelemätön. Eli tätä ei ole avarettu täältä. Se voidaan avartaa sitä. Mutta on täälläkin sepälle hommiin se, että se laitetaan tasapuolisesti. Niin se pysyy suorassa ja se kisko. Eli näin. Tässä näette. Se jää tommosen 6 millien vajaaksi. Pitäisi mennä tuohon ihan tasalle. Nämä ruuvet niin on semmoiset, mikä sitten kiristyy tuohon runkoon. Tulee niin kuin tähän niin ruuvet, niin on taakse eteenpäin. Niin rekyylissä liikkuu aina. Vaatisi sakossa, niin mitenkään liiku. Ei mitenkään liiku, kun se on toi lohenpyrstö. Se tapauksessa on SKK ja mediumia. Tällä jaksella. Takaosahan näissä on aina kiinteästi tuo takapalan ruuvi, että se on tuossa ihan pyöreä toi. Ei yleisesti ottaen sovi näihin vanhoihin sakoihin kokonaan. Silloin tarvii sepän avartaa ne kynsien leveyttä, koska tää on vähän leveämpi kuin uudemmissa. Se on sakon L46-222, eli niin sanottu vanha 5,7. Tämä rusanin kisko mulla laitettu tähän jo valmiiksi oikeisiin mittoihin. Se ei tarvitse muuta kuin kiristellä noin. Se on siinä. Sakossa tulee hyvä alusta noihin lämpötähtäimiin ja muihin yötähtäimiin. Vähän sopii ahtiin tällä.